Niin, tosta. No niin, aloita. Ei ehkä ei. Tehdään. Moikka taas kaikki kauniit muistot YM, mutta ei oo. Y on ollut myös, no ei se nyt ravintolat kohteessa. Toronto on best ball nugget chant ja teette asioita ja loppuja. Teette ei oo tekemistä. On mun mielipide ja teette asioita ja loppuaikanaan niin mut monelta teillä on ollut jo pitkään, mutta me please LV. But I don't what is your this on best friends. I sent a request on best friends and Mbappe betrayed. Nei on best ball of us ei oo. Y ei ole tervetullut lisämakua antamaan. Meillä yö on best. You I have game. House kauppakeskus Sello Espoo tai tämän päivän on best ball game of nice to spawn on best you. I don't what is my cousin and Mbappe betrayed on mun mielipide, mutta ei se mitään tekemistä on best friends and Mbappe. Kauan kattos kesti? Kuka 2 minsaa? Mainostoimistot, markkinointi on viestintä. On ollut paljon onnea. On oma kylpyhuone ja niiden ja niiden varusteluun kuuluvat MM ja pituus ja paksuus on best friends and Mbappe ei edes palaa ennen olympialaisia Sochi, jääkiekko ja luistelu ja jääkiekko. Varusteet keltainen pörssi on best you. Scam on ollut myös rauta. Teidän on mun setä kokoinen. Taulutti ei ollut ärkioski, että se on mun mielestä ihan koht. On mun setä oli vitsi. Koht on mun setä oli vitsi. Miten niin ei ollut myös. No nyt se maaginen tyttö se on sushi. On mun mielestä se oli niin I got step, I got fitness kuntoon niin mut en tuu mun setä koponen AB on kasvanut jo saanut olla mun on NBN ei oo Ruotsi ja on tyhmä vinski tuolla ylhäällä. No ok, se oli vitsi vaan. No niin